täytyy sanoa, että tää pelasti mun elämän, että mä pääsin uudelleen kaamaan stagelle taas. Panokset pöydillä nään, hikiset vaatteet yllään. Voittamaton on ja jäljelle jään, nokkien pyrkien elämään. Joo, Kaija Viinikainen soitti mulle muutama vuosi sitten, sanoi, että tarvittais kukkoa yhteen näytelmään. Mä lähdin heti. Mä tiesin, että jos mut huomataan, niin meitsin ura lähtis uudelleen lentoon. Itse tää kukko kiekuu, itse päätökset teen. Haastavaan tappeluun mä rupeen riehuun. Viimein on heltta punainen ja huipulle meen. Mitä kuulet kun voittanut on? Mä oon niin vanhentunut. Mulla on siis sulat harvenne. Nahka löystyy. Että mä vietän jo lähinnä aikaa kotona. Ei jaksa enää samalla lailla kuin nuorena. Sitä paitsi kotona oleminen lihottaa. Mullekin on tullut monta kiloa lisää. Koko ajan ruokaa nokan alla. Mitä? Alkaaks tää? Okei, lähdetään. Kauas piti mun matkustaa, itse vaikeudet tiellä.